Tervetuloa Historian kielistudioon. Opiskelemme tänään keskeisiä historiallisia kielioppirakenteita drilliharjoituksina. Lausun jokaisen drillin kahteen kertaan. Jälkimmäisellä kerralla sinun tulee toistaa drilli mukana. Ei hurrannut talvisodassa kiitoksin. Suomi, jota uhattiin kuntaliitoksin. Ei hurrannut talvisodassa kiitoksin. Suomi, jota uhattiin kuntaliitoksin. Neuvostoliitolle mitäpä voitaisiin. Suomea jos vähän deviipuroitaisiin. Neuvostoliitolle mitäpä voitaisiin. Suomea jos vähän deviipuroitaisiin. Vauhdilla talvisotaa aloittelemaan. Riennettiin karjalaiset jaloittelemaan. Vauhdilla talvisotaa aloittelemaan. Riennettiin karjalaiset jaloittelemaan. Helsinkiläiset ruuhkautuivat jollakseen. Neuvostoliitto teki saman kollakseen. Helsinkiläiset ruuhkautuivat jollakseen. Neuvostoliitto teki saman kollakseen. Suomesta laukauksia ei kiloittain ammuttu ensimmäistäkään mainiloittain. Suomesta laukauksia ei kiloittain ammuttu ensimmäistäkään mainiloittain. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Tekstiä kantaa ottavaa ei vaatteeseen. Ripustettu kehätien ylle raatteeseen. Tekstiä kantaa ottavaa ei vaatteeseen. Ripustettu kehätien ylle raatteeseen. Pakkanen raatteessa kun alkoi nyppimään. Lämpimikseen ei tyydytty vain hyppimään. Pakkanen raatteessa kun alkoi nyppimään. Lämpimikseen ei tyydytty vain hyppimään. Turha on tosi asiaa hyssytellä. Alettiin siellä pikkasen pyssytellä. Turha on tosi asiaa hyssytellä. Alettiin siellä pikkasen pyssytellä. Pian vietiin ilosanomia olariin. Panssarivaunu joutui ketjukolariin. Pian vietiin ilosanomia olariin. Panssarivaunu joutui ketjukolariin. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Suomi sodan käyntiin siirtyi sissittävään. Vihollisia housuunsa pissittävään. Suomi sodan käyntiin siirtyi sissittävään. Vihollisia housuunsa pissittävään. Keskeytti iskuillaan iltasadunkin. Esimuoto Suomen polun ja ladunkin. Keskeytti iskuillaan iltasadunkin. Esimuoto Suomen polun ja ladunkin. Taistelua suurinta ihan valasta. Käytiin Karjalan tali ihan talasta. Taistelua suurinta ihan valasta. Käytiin Karjalan tali ihan talasta. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Funky, funky.
Summassa moni lähteneistä sottiinsa. Vihollisista sinne kuoli mottiinsa. Summassa moni lähteneistä sottiinsa. Vihollisista sinne kuoli mottiinsa. Neuvostoliittolaisten varustuksia, kun tutkittiin puuttui varsinkin suksia. Neuvostoliittolaisten varustuksia, kun tutkittiin puuttui varsinkin suksia. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Sitten kun rauhan neuvottelut avattiin, jatkoilla valitettavasti tavattiin. Sitten kun rauhan neuvottelut avattiin, jatkoilla valitettavasti tavattiin. Tilanne kärjistyä oli tappiinsa, Suomi kun saksalaiset päästi Lappiinsa. Tilanne kärjistyä oli tappiinsa, Suomi kun saksalaiset päästi Lappiinsa. Lopulta Suomi Saksaa pois avustamaan, alkoi ja Saksa Lappia savustamaan. Lopulta Suomi Saksaa pois avustamaan, alkoi ja Saksa Lappia savustamaan. Aseveljeydestänsä Suomi peri sen, maineensa siipeilijänä hitlerisen. Aseveljeydestänsä Suomi peri sen, maineensa siipeilijänä hitlerisen. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Neuvostoliitto Petsamon suurvalloitti, suurvallan salla sekä Karjalan loitti. Neuvostoliitto Petsamon suurvalloitti, suurvallan salla sekä Karjalan loitti. Aikaa ei jäänyt silloin lorvailemiseen, vaan keskityttiin sotakorvailemiseen. Aikaa ei silloin jäänyt lorvailemiseen, vaan keskityttiin sotakorvailemiseen. Identiteettinsä uudelleen luomisen aloitti Suomi nykyisen ja huomisen. Identiteettinsä uudelleen luomisen aloitti Suomi nykyisen ja huomisen. Kaipasivat porkkalalaiset talojaan, Kekkonen kävi onkimassa kalojaan. Kaipasivat porkkalalaiset talojaan, Kekkonen kävi onkimassa kalojaan. Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Ei Hannibal investoidessaan norsuihin arvannut, että suomalaiset korsuihin. Ei Hannibal investoidessaan norsuihin arvannut, että suomalaiset korsuihin. Eikä hän ruokaillessaan karvallakistaan arvannut, että suomalaiset pakistaan. Eikä hän ruokaillessaan karvallakistaan arvannut, että suomalaiset pakistaan. Valmistamme aiheesta nyt videoita. Olisiko kenelläkään ideoita? Valmistamme aiheesta nyt videoita. Olisiko kenelläkään ideoita? Käydään talvisotimaan, puolesta nyt kotimaan. Funky, funky, funky. Mm-hmm.